Mä näin, kun se jätkä sammutti valot ja lähti. Onhan sulla avaimet mukana? Sitten mentiin. Jumalauta. Hei, joku tulee. Mitä hemmettiä te täällä sähläätte? Laskekaa ne kamat alas heti. Mistä sä tiesit, että me ollaan täällä? Mä näin teidät rapun valvontakamerassa, hemmetti amatöörit. Älä kuseta. Ei siellä ole ennenkään sellaisia ollut. No nyt on. Mistä sä tiedät? Koska mä asensin ne just tänään. Mut onks kukaan muu nähnyt niitä nauhoja vielä? No, nythän sä meet ja deletoit ne. Miksi mä niin tekisin? Koska me saadaan näistä keikoista helppoa rahaa. Jonka vois myös jakaa 3. Mä en aio joutua enää ikinä linnaan. Laittakaa kamat takaa säkkiä. Kattokaa, että ne menee just niin kuin ne oli. Jos se herralle raha kelpaa, niin minkäs teet? Mitä kaikkea te kaksi ootte jo ehtinyt touhuta mun selän takana? Ei mitään. Tää oli ihan ensimmäinen keikka. Älä viitti. Te kaksi tyhjäsitte tän kellarinkin, eiks niin? Vettä kaikki mitä irti lähti. Saunarempaat työkaluja myöten. No niistä ei montaa euroa irronnut. Miten te voitte olla kiihtämättömiä? Kaksi pääsitte pois vankilasta. Mä hyvää hyvyyttäni palkkasin teidät töitä, pääsitte kiinni normaaliin elämään. Ollaan tehty talotaikureille duunia niskalimassa. No pitkää päivää. Mä tein teille niin sanotun ystäväpalveluksen, ja tässäkö on kiitos, hä? Kyllä sä tiedät, mitä normaali elämä meille on. Sähän oot yksi meistä. Kun ei pidä paikkaansa. Mä elätän itteni vain ja ainoastaan rehellisellä työllä. Mut yrittäjänä sä nostat sitä paljon parempaa liksaa kuin me. Selvä. Jos ei rehellinen työ kelpaa, niin mä voin passittaa teidät takaisin sinne, missä tulittekin. Hetkinen. Sä oot ite ollut aina vasikointia vastaan. Etkä sä nyt ainakaan kavereita silmiä antais. Vai? Mehän sovittiin jo aikanaan, että pidetään yhtä. Tuli mitä tuli. Sitten voitais hankkia sellainen lakasukone, menisi vähän helpommin tää homma. Tajuatko ollenkaan, minkälaista meteliä ne lakasukoneet pitää? No mitä väliä? No kun semmonen päräytetään aamu 5 käyntiin, niin talon asukkaat on meille vihaisia juhannuksen saakka. No, eiks ne ole vihaisia meillä joka tapauksessa tämän murtohässäkän takia? Niin. Varkaat sen koneen veis kuitenkin. Että tyydytään me vaan näihin perinteisiin harjoihin. Terve mieheni. Te saitte vissiin turvakamerat toimimaan. Joo, ihan ongelmitta se sujuu. On tää nykyaika hienoa, ei tarvitse kun nappia painaa, niin kaikki sujuu. No on siinä toisaalta omat vaivansakin. Täytyy nimittäin pitää huoli siitä, ettei levytila pääse täyttymään. Entä sit kun se täyttyy? Koko järjestelmä saattaa sammua just ratkaisevalla hetkellä. No, mä voin tarkkailla tilannetta. Mä sit poistan sieltä kaikki tarpeettomat otokset. Niin kunhan et poista mitään tarpeellisia. Niin. Sä oot siis ilmeisesti kattonut jo valvontakameroiden materiaalia. Onko siellä näkynyt mitään epäilyttävää? Katos, pomo. Tauolla sillä aikaa, kun työmiehet raataa. Pistäkään teki pillit pussiin, jos vähän asiaa. Onko jotain sattunut? Juttelin äsken Polvijärven kanssa. Ja kysyi, että onko rapun turvakamerossa näkynyt mitään. Mitä sä vastasit? Ei oo. Mutta en siksi, että mä halusin suojella teitä. Vaan siksi, että mä haluun mukaan keikoille. Tää? Just niin. Kerran meikäläisiä, aina meikäläisiä. Mä tuun mukaan ja sillä siisti. Muussa tapauksessa teidän keikat talotakureiden kohteisiin loppuu tähän. Sä sitä voi päättää. Todellakin voi. Vastalaiheksi mä voin antaa teille taloyhtiöiden avain. Meillä on jo uusi kohde katsottu illaksi. Lähdekö messiin? Totta kai. No niin, kun se asentaa ton ohjelman, niin päivityksen pitäisi olla valmis. Loistavaa.
On se tietotekniikka ihmeellistä. Mutta sitä mä en edelleenkään ymmärrä, että miten kuva rapun valvontakameroista saadaan siirtymään tuohon läppäriin. VLANin avulla. Kato, rapun kameroissa on lähettimet ja se signaali tulee tonne koneelle ja sitten kaikki kuvamateriaali tallentuu kovalevylle. Miten ihmeessä sä tiedät ton kaiken? Kyllä mäkin koneista jotain ymmärrän. Sebastian opetti. Niin, tämähän ei varsinaisesti mitään ydinfysiikkaa ole. No niin, valmis. No, pitäis me saadaan jälleen yhteys niihin kameroihin? Se pitäisi tapahtua automaattisesti. Onpa vehje. Hei, mutta hämäräheikkien lisäksi tossahan voi valvoa, että jos nuoriso sattuu vaikka sotkemaan paikkoja, tollainen systeemi pitäisi olla kaikissa talotaikureiden huoltamissa taloissa. Niin mä en ole ihan varma, että tykkääks kaikki tällaisesta isovelivalvosysteemistä. Mä en halua, että meidän firman huoltamissa taloissa tapahtuu enää yhtään rikosta. Kieltämättä siinä olisi koko firman maine vaakalaudalla. Sitä paitsi tähän palvelisi meitä rehellisiä kansalaisia. Niin, se on sitten päätetty. Mä tuun suosittelemaan, että kaikkiin talotaikureiden huoltamiin yhtiöihin asennetaan tuollainen systeemi. No niin, sitten vaan kaikki arvotavarat mukaan ja asukkaat tulee vasta huomenna aamuna. Oot sä varma? Heitsi tekee taustatyössä aina kunnolla. Hyvä, jos näin on. Hyvä, kun järkkäsit se yleisavaimen. Mitäs tuosta, jos Seppo nyt päättää asentaa sitten kaikkiin talotaikureiden huoltamiin kohteisiin turvakamerat, niin tämä voi olla hyvinkin meidän viimeinen keikka. Sun täytyy estää se. No enkä mä jotain keksi. En koskaan kuvittele, että mä moppaan rappukäytäviä lopun elämäni. Sitä mäkin ajattelin. Tää on sun juttu. Niin mukava, kun tätä paneelikeskustelua olisikin jatkaa. Niin mitä nyt, jos kuitenkin tyhjennettäisiin tää kämppää? Iltaa! Ilta. Enkä häiritse. Et ollenkaan. Käy peremällä. Kiitos. Onko tutkimuksissa tapahtunut läpimurto? Niin voisikaan sanoa. Mulle on nimittäin selvinnyt, että talotaikureissa työskentelee rikoksista tuomittuja henkilöitä. Mä olen Sebastianin äiti. Ja voin vakuuttaa, että hän on ollut kaidalla tiellä jo pitkään. Eikä nyt kysymys voi olla mun pojasta Karista. Eikä se nyt Afrikasta asti tulisi tänne tekemään jotain kellarimurtoa. Meillä ei ole mitään syytä epäillä Kari Taalasmaata, kuten ei myöskään Vuorelaa, joka oli kellarimurron aikaan poliisin huostassa. Tarkoittaako tämä sitä, että talotaikureiden palkkalistolla on joku muu, jolla on rikollismenneisyys? Esa vai Kimmo? Molemmat. Ne pojat on sitten Sebastianin linnakavereita. Eihän se vielä mitään todista. Ei niin, mutta suuri osa viime aikojen murroista on tehty talotaikureiden huoltamistaloissa. Entä jos meidän asiakkaat saa tietää? Sebastian ei ikinä sotkisi talotaikureita mihinkään rikolliseen. Ei ehkä tietoisesti. Tää homma selvitetään nyt heti. Tommoset jolpit ei mun firmaani tuhoa. Parempi kuin ette kerro asiasta vielä yhtään mitään. Mä jututan koko kolmikkoa heti huomenna. Oliko tämä niin todellakin tässä? Jep. Sitten vaan murtojäljet oveen, ettei taikureita yhdistetä tähän ja menoksi. Otetaanko me tääkin? Kaikki rahanarvoinen kelpaa. Vai rahanarvoinen? Nämä on pelkkiä romuja. Missä te meinasitte oikein nämä myydä? Kirpputorilla, On meillä kontakteja. Tässä on kamaa ainakin tonnin arvosta. Kun mä en halua ottaa riskiä. Minkään muutama hassu 100-lappusen takia. Itehän sä änkäsit mukaan. Ja nyt pelottaa. Millainen saalis meillä mukaan pitäisi olla? Arvotauluja, koruja, kassakaappeja tai vaikka ihan rahaa.
Näyttääkö tää joltain suurlähetystöltä? Totta kai perustyypeillä on peruskamat. Sitähän mä just yritän sanoa, että miksi me keikataan jotain tavallisia tallaajia, jos me ihan yhtä hyvin voidaan löydä rahoiksi jossain arvokohteessa. Lähdetään nyt vetää täältä. Huomenta. Sulla taisi mennä eilen myöhään. Missäs olit? Mitä olisiko 16? En tiedä, oletko? Antti kävi täällä eilen. Se kertoi, että Esalla ja Kimmolla on rikosrekisterit ja sä tiesit asiasta. Niin joo. No, me tutustuttiin linnassa, joo. Mä halusin antaa jätkelle töitä, että ne pääsee kiinni normaalielämään. Ihan kunnon kavereita ne on. Mistä sä sen tiedät? No eiköhän Sebastian kaverinsa tunne. Sun olisi pitänyt vaan kertoa meille. Eikä se pitellä juttuja jostain työvoimatoimistosta. Ei täällä ketään etukäteen tuomita, niin kuin hyvin tiedät. Tuskin ne jätkät muutenkaan meillä enää kauan hommissa. Luulen, että ne hakeutuu muihin hommiin aika pian. No en mä sillä. Kyllä mä mielelläni hyvät työmiehet töissä pidän. Tää Antin epäily tuli vaan niin yhtäkkiä. No, meitäkö ne nyt epäilee niistä murroista? No ei sua niinkään. Sähän olit silloin putkassa sen Elias Jupakan takia. Ja sinä yönähän se just tehtiin se kellarimurto. Mutta Esan ja Kimmon hommista poliisi on kiinnostunut. Ja hyvähän se on, että selvittävät, niin voivat sitten sulkea pois heidät epäiltyjen listalta. Siis onko se Polvijärvi joku Sepon frendi vai? No ei tietenkään. Se tutkii kellari- ja sievistekäpän murtoja. Mistä se mut ja Kimmo sitten keksi? No mistäkään. Kai ne jäljet johtaa syltytehtaalle, jos vaan ainoastaan talotekarttikohteisiin tehdään murtoja. Mähän sanoin, että tehdään vaan pari keikkaa, sit pidetään tauko. Mähän niin sanoin. Et sä muista. Mä sanoin, että pidetään matalaa profiilia. Ja onneksi olkoon. Sä varmaan sitten keksit, missä me oltiin, kun murrot tapahtui. En mä susta tiedä. Mä olin mummon luona kukkia kastelemassa. No niin. Antakaa nyt mummoja olla. Tää tosissaan miettii, että miten me tässä selvitään. Seppo! Taalasmaa! Täällä päin. Antti, terve. Moiko sä etsit? Sun vaimos kertoo, että sä oot täällä työn touhussa. Joo, eihän näitä vanhoja romuja kukaan muu korjaa kuin minä. Niin, no kyllähän Sebastian ja Esa ja Kimmo ihan hyvin hommansa hoitaa, ei siinä mitään. Joko sä jututit poikia? Itse asiassa tutkimuksissa on ilmennyt jotain ihan uutta. Siitä mä tulin sun kanssa puhumaan. Mä arvasin, että syyttömiä ne pojat on. Rangaistukset vanhoista rikkeistä on kärsitty ja nyt jatketaan puhtaalta pöydältä. Valitettavasti se ei taida olla mahdollista. Talotaikureiden huoltamassa kiinteistössä tehtiin eilen illalla uusi murto. Ja tällä kertaa syyllisistä ei ole epäilystäkään. Sä uskot siis, että Esa ja Kimmo on ollut asialla? Mulla on täysi syy uskoa, että sama kaksikko on vastuussa koko tästä murtoaallosta. Aikamoinen sattuma sekin, että Sebastian, Esa ja Kimmo on kaikki entisiä linnakundeja. Sebastian on kaidalla tiellä. Se on ihan varmaa. Ja tuskin Esa ja Kimmokaan rupeaa enää rötöstelemään. Ne on hyviä työmiehiä. Ja kanssa kannattaa aina pitää varassa. Moni työnantaja on joutunut niiden kanssa pettymään. Mä haluaisin jututtaa näitä sun työmiehiä niiden liikkeestä näinä murtoaikoina. Erityisesti mua kiinnostaa eilisiltä 9 ja 10 välillä. Selvä. Soitetaan kaverit paikalle. Olisi aikamoinen kolaus talotaikureiden maineille, jos Esa ja Kimmo osoittautuisi syyllisiksi. Toivotaan, ettei niin ole.